vapaahiihdon tyylit ovat huomattavasti nopeampia kuin perinteiset. Vapaahiihdossa käytetään erityisiä luistelusuksia. Tärkeää on, että jalka käännetään potkussa kantilleen ja nilkka pidetään suorana. Käännyttäessä vauhtia potkitaan vain toisella suksella. Vapaahiihtotyylin alalajeja ovat kuokka, mugren ja vasperi. Kuokassa työntöpuolen käsi viedään eteen, jolloin myös ylävartalo kallistuu hieman. Sauvatyöntö on epäsymmetrinen. Hiuunpuoleinen sauva viedään edemmäs. Liike lähtee vatsalihaksista suoraan eteenpäin, vartalo ei kierry eikä heilu sivusuunnassa. Vasperissa sauvoilla tehdään tasatyöntö jokaiselle potkulle. Työntö on symmetrinen, toisin kuin kuokassa. Tärkeää on, että vartalo ei kierry, vaan vatsalihaksilla rutistetaan suoraan eteenpäin. Luistelupotku viedään loppuun pohkeilla ja päkiällä. Mugreenissa tasatyöntöä seuraa luistelupotku kummallakin jalalla. Paino on edessä ja liikeradat ovat pitkiä. Suksien V-kulma on tärkeää pitää pienenä.